Forsell ja hyökkäyksiin on paha tulla. Nyt tulee Hollanti ja tämän tilanteen selvittää kuitenkin Markus Heikkinen. Schneider leikkasi keskelle ja Van der Vaart näki tuon pystynousun hyvin onneksi. Suomalaiset olivat kuitenkin hereillä. Ovatko nyt, kun Hollanti pelaa lyhyenä? Schneider nosto sisään ja siinä on paikka ja siinä on maali. Kyllä Suomea tässä vietiin nyt kuin pässiä narussa. Suomen puolustus oli vasta ryhmittymässä, kun Hollanti antoi nopean kulmapotkun. Se oli Schneiderin nerokkuutta ja taustalta taisi olla Nigel de Jong vai oliko Klaas-Jan Huntelaar. Oli Huntelaar, joka nousee taustalta ja iskee tämän karsinnan 4. maalinsa 3 San Marino verkkoon. Nyt ensimmäinen Suomen verkko ja katsokaa tätä. Suomi vasta siellä laittaa ryhmiä kokoon, kun Schneider pyytää lyhyen, antaa taaksepäin ja Huntelaar puskee yläpesään. Hollanti johtaa 5 minuutin pelin jälkeen 1-0. Täydellinen nukahdus Suomen puolustukselta ja todella kylmä suihku heti ottelun alkuun. Ja vaikka tilastoihin ei... Tämä on siis Hollannin ensimmäinen kotipeli MM-lopputurnauksen jälkeen. Turnauksen, joka päättyi Hollannin osalta komeasti kakkostilaan. Ja sitä kautta tänne odoteltiin melkoista kansanjuhlaa. Hollanti kyllä juhlii kentällä ja mikä on tilanne ja se on pilkku. Se on pilkku. Huntelaar menee hyvin kevyen näköisesti. Heikkinen tulee ehkä siinä hiukan kädet levällään. Ottaa tuosta keltaisen kortin näin. Ja Hollannille rangaistuspotku. Ja kyllä nyt täällä De Kuip stadionilla, joka tarkoittaa ammetta. Suomi on kyllä uppuamassa ja se on Van Bommel, joka on kyllä näiden tilanteiden erikoismies. Hän menee nurin niin kovin helposti. Katsotaan tässä. No kyllä siinä Heikkisen käsi käy tuollaista puoli Nelsonia siinä haetaan. Van Bommel, joka itse pelaa kovaa, on näissä tilanteissa kyllä aikamoinen itkupilli. Menee helposti nurin, niin nytkin. Heikkiselle keltainen, Hollannille rangaistuspotku. Ja Klaas-Jan Huntelaar, joka on jo kertaalleen tässä ottelussa onnistunut, pallon taakse. Ja ampuu varmasti alapesään, vartti täynnä, Hollanti johtaa 2-0. Huntelaarin saldo on hirvittävä. 21. naamaottelumaali ja tämä on miehen 38. ottelu. Vaikka Van Persie on poissa, niin tehot ne eivät laske. Oranssit juhlivat, Hollanti johtaa vartin pelin jälkeen 2-0. Fredriksson hyvin mukana, mutta eihän tuolle kyllä mitään voi. Ja näin Suomen sukellus valitettavasti se kyllä jatkuu. Tyly on tahti. Hollanti. Tästä tulee Suomelle ottelun 3. kulmapotku. Ja samanaikaisesti sitten Veli Lampi käy kentän laidalla kuulemassa Stu Baxterilta ohjeita. Se kerrottakoon kuvan ulkopuolelta, kun Daniel Sjölund astelee antamaan Suomen kulmapotkua vasenjalkaisena kohti maalia. Sieltä kiertävä pallo sieltä lähtee näin. Ja aika hyvin paikalla ja Suomi puskee tähän otteluun kavennuksen. Mikael Miklu Forsell kiittää ja iskee Suomen tähän peliin takaisin mukaan. Ja siellä päädyssä näette 3, ehkä 400 Suomi-fania, huuhkajafania, jotka ovat lentäneet tänne paikan päälle, juhlivat niin kuin tässä tilanteessa pitääkin. Ja tämä tuo tähän otteluun uutta virtaa. Forsell jää aivan vapaaksi, De Jong on myöhässä, Stekelenburg ei voi mitään muuta kuin levitellä käsiään. Ja näin Forsell, uran 20. maaottelumaali, hän nousee Aritsi Kojelmin rinnalle ja tuo Suomelle tähän otteluun mukaan. Ja nyt siellä on hieman useampikin mies ylhäällä ja näin pystytään pitkästä aikaa pallo kontrolliin, hyvä näin. Hämäläinen, Roman Jeremenko pystyy, sinne pallo myös pelataan, De Jong tulee vastaan, pallo pysyy sisällä. Roman kääntää kesken, Väyrynen nousee, saa pallon, pistä sisään! Ei pistä sisään! Siinä oli Suomella kerta kaikkiaan loistava paikka, Väyryseltä erinomainen liike ja Gregori van der Wiel aivan viime hetkellä tuo katkaisee, Roman Jeremenko näkee tuon pystynousun erinomaisesti siitä sisään ja ottelu oli saanut aivan toisenlaisen luonteen. Hollanti on kuitenkin puolustussuuntaan haavoittuvainen, se on nähty tämän ottelun aikana jo useampaan kertaan. Katsokaa mikä nosto, katsokaa mikä liike ja viimeistely pallosta niukasti ohi ja Stekelenburg Van der Wielin avustuksella selvittää kuin selvittääkin tämän tilanteen. Painetta Suomen päätyyn, Matthijssen pelasi eniten minuutteja Hollannin paidassa edellisissä karsinnoissa.
vastasi noissa MM-kisoihin 2010. Nyt pääsee Hollanti hyvin katkoon. Sneijder, Van der Vaart on siinä vieressä. Pasanen yksin vastassa. Mikä on Snijderin ratkaisu? Antaa Van der Vaartille, joka ampuu. Ja Otto Fredriksson venyttää kätensä väliin. Hieman jää voimaa uupumaan ja se on Suomen onni. Toki kaikki kunnia Fredrikssonin venytykselle. Hän saa kättää väliin ja näin Suomi varjeltuu kolmannelta takaiskulta. Väyryselle pallon menetys. Van Bommel tuli siinä todella kovin mukaan. Ja hyvä on täältä tyylikäs haltuunotto ja sitten ylöspäin Roman Jeremenko. Keskelle siinä vapana ja Suomi pääsee paikkaan. Nyt pitää tehdä maali. Mikko Forssell on yksin läpi, mutta ei tuo peliä tasoihin. Loistavasti Suomi puhkoo Hollannin puolustuksen ja Forssellilla on paikka illan toiseen osumaansa, mutta hän jättää sen käyttämättä. Tämä pitää kuitenkin luoda uskoa Suomelle. Hollannin verkkoon pystytään tänä iltana tekemään toinen, miksei kolmaskin, mutta paikat ne on toki käytettävä ja siinä oli Mikko Forssellille 1 miljoonan taalan paikka ja sitten Roman Jeremenkolle nousee myös kortti, mutta katsokaa Kappe Häkäläisen antoa. Mätäisen on myöhässä. Forssell olisi voinut ehkä vielä viedä hieman pidemmällekin ja sen jälkeen lähteä hakemaan ratkaisua. Loistava Hämäläisen siirto. Forssell yksin läpi. Yrittää ulkosyrjällä siitä ohi vastaan tulevan Stekelenburgin, mutta ei onnistu. Näin ja Suomi pystyy jälleen rakentamaan. Moisander, Roman Jeremenko, pääseekö koittamaan? Ammujo ei vielä. Kääntää viereen Sjölund, hän ei ole paitsiossa. Ja siitä tulee keskitys ja siinä on paikka! Stekelenburgin jalkatorjunta pelastaa Hollannin. Suomi vyöryttää MM2 vastaan. Väyrynen tällä kertaa yrittämässä viimeistelyä. Ja erittäin hyvin tulee Petri Pasanen tähän, katkaisee alkuunsa Hollannin hyökkäyksen. Kukapa olisi uskonut, että Martin Stekelenburg on Hollannin tärkein mies. Siinä Mikko Forssell pelaa tyylikkäästi, ei mene paitsioon ja Väyrynen pääsee suoraan ykkösellä jatkamaan. Stekelenburgin loistava jalkatorjunta pitää Hollannin edelleen johtoasemissa näin. Jälleen hyvin rakennettu hyökkäys Suomelta. Sneijder on jäänyt aika tehottomaksi. Afelai pystyy ohittamaan siinä Moisanderin, mutta Heikkinen tulee erittäin hyvin paikkaamaan ja sitten vielä Roman Jeremenko. Afelai kuitenkin härii, pyörii ja pystyy pitämään pallon joukkueellaan. Sneijder ampuu päätykatsomoon. Wesley Sneijder iski MM-lopputurnauksessa komeat 5 maalia, jakoi sillä turnauksen maalipörssin ykkössijaan. Tässä nähtiin Afelain taitoa, ensin Heikkinen ja sitten Roman Jeremenko, sitten Moisander, joka roikkuu hieman paidassakin ja rappaa sitten sen verran koiville, että pallo päätyy Sneijderille, jonka laukaus on kuitenkin. Näin se on, että Suomen kannalta tietysti pettymykseen päättyy tämä ottelu, mutta ennen kaikkea on kyllä sanottava, että toinen puoliaika, se mitä ensimmäisen loppu lupasi suomalaispelinkin kannalta, oli kyllä suuri pettymys. Vähän ei ole semmoinen fiilis nyt, että oltaisiin katsottu.